me tultiin treenaamaan tänne näin mäkeen. Mitä, me ollaan nyt ilman suksia ja ilman monoja. Niin tuntuu niin kuin jotain puuttuisi. Niin, aivan. Me vedetään vähän mäkitreeniä, koska mä en tosiaan pysty nyt laskeen, kun on polvi vähän rikki vielä. Joo. Kuntoutushommia tää talvi, mutta enhän mä täältä ulkoa ja rinteestä poissa pysy, niin vedetään sit mäkitreeni, mutta mennäänkin tohon suuntaan. Aivan. Siis tämähän on ihan loistavaa oikeasti treeniä. Tää on kovaa tulla tuolta noin. Todellakin. Siis se on yllättävän kova treeni ja oikeastaan sit kun välillä käännyt kattoo maisemia, niin et sä edes tajua treenaavas. Et sit sä vaan nautit luonnosta ja ulkoilet. Eiköhän mennä. Eli ei muuta kuin tämmöstä vaan. Ei tästä tuntuu oikeesti, mulla tuntuu keskivartaloskin hyvin. Joo, siis se on yllättävän tehokas treeni siihen nähdä, että sulla ei oo mitään muita välineitä kuin sauvat. Tehdään jotain variaatiot vähän tähän näin. Mitä sä itse yleensä teet, jos sä teet tämmöstä? Niin? No yleensä jos on pidempi mäki, niin sit vedän ehkä vähän vetoja. Jotkut osat vähän kovempaa, voi juostakin. Joo. Tai sit vaan kävellä kovempaa. Aivan. Tai sit voi tehdä myös jotain askelkyykkyä sinne väliin. Oikeastaan ihan mitä vaan. No spurtit kuulosti oikeesti hauskalle. Mä haluan ainakin lähteä testaamaan. Joo. Haaste tonne noin, kumpi eka tuolla ylä. Okei, mut mulle vähän rampatasotusta. Okei, eli otas me vähän taempaa. Joo. Noni. Tää on hyvä, okei. Okei, lähtee mennään. Kun sä lähet, niin mä lähden perään. Noni, jes. Okay.